No niin, terve terve, me ollaan kokoomus risteilijä täällä ja täältä löytyy tuttuja ehdokkaita. Morjes! Moi! Selityksi Jyrki. Missä Jyrki päin sä olet? Hirvensalmi, itsenäinen Hirvensalmi. Hirvensalmi, mikäs näissä vaaleissa on tärkeintä? Mä luulen, että jos ei palveluista puhuta, niin silloin on väärät vaalit. Palvelut. Mikäs palvelu ennen kaikkea, koulutus vai sosiaali vai mikä? Pieni kunta, niin siellä puhutaan sosiaalipalveluista, vanhat ja nuoret. Hyvä homma Jyrki. Oletko saanut numerot jo? No, 42. 42. Hän oli Jyrki.